No Rölli, mitä sä puuhaat? Mikä sulla on siinä? Rölli! Rölli! Näet sä etees mitään. Sulla ei muuten ajokorttia sit on myönnetä. Mikä siellä oli? Mitä sä sait? Mitä sä sait? Oliko se jotain herkkua? Rölli! Kato! Rölli! Hyvä! Rölli! Mitä sä teet? Mitä sä teet? Mitä sä teet? Hei. Rally. Hyvä. Siellä on kyllä vähän liikaa sulle nyt. No täällä. Niin, mitä sä saisit sieltä? Hei! Ei susta kyllä insinööriä tule.